Ja näin, tervetuloa seuraamaan The Legend of Zelda Twilight Princess pelaamista seuraamalla morjesta. Ja ollaan edelleen Lakeback Templessä. Temple. Täällä. Under the sea, inside the cave, what the hell, kerbadurbadurb. Mä mietin, että pitikö meidän tonne mennä seuraavana. Lähdetään kokeilemaan, pitäisikö meidän mennä sinne seuraavana. Nyt mä pääsin tänne. Viimeksi meni vähän pieleen, niin... Kerbadurb. Onko siellä hookshotille paikkaa kahtua tässä samalla? Kyllä siellä voi olla. Tosiaan hookshot saatiin. Makiin. On siellä, mutta pystytäänkö me sinne menemään vielä? Tyliin. Ei vielä. Tonne päästäänkö täältä asti? I don't know. Eihän me sinne päästä. Kannattaa se kokkaa. Elikkä meidän pitää tänne saada lisää vettä. Olen aika varma siitä, että pitää saada tänne lisää vettä, kun ei sinne muuten tajaa päästä vielä. Joo, ei. Ei pääse, ei. Joten... menemme pian takapakkiin. Pakki päälle. How do I words? Menemme edellisiin huoneisiin kahtomaan, mitä pystyisi tekemään nyt, kun meillä on hookshot. Ja siellä on aika paljonkin tekemistä, sen verran mä muistan. Mutta minne piti mennä ekaan? That's the question. Ja sinä oot sinä edelleen. Moi! Moi moi! Täällä on... tämä. Joo. Niin ja nyt tosiaan me voidaan sitten myöhemmin... tämä temppeli saa alta pois, niin käydä... uudestaan... yhdessä toisessa temppelissä. Mikäs oli tämä... Goron... Mines... siellä. Siellä temppelissä. Siellä on nimittäin yksi paikka, missä me pystytään hookshottia nyt käyttämään. Ja saadaan sieltä jonkinlainen palakinto. En muista mikä se oli, mutta katsotaan sitä sitten. Minusta tuntuu, että meidän piti ehkä kääntää portat. Portat kääntää ehkä niinku tyyliin suuntaan tai toiseen. Mutta käydään nyt tutkimassa, koska täälläkin oli tää alue, missä päästään vapaasti nyt kulkee. Koska meillä on kaikki mahdollinen tarvittava. Varmistamassa, että oliks täällä jossain jotain. Mulla on toi. Sinä oot siinä. Moi. Joo. Maybe that's the case. Ei tarvi mennä tuota kautta täältä päässä. Mihinkähän toi vei sinne keskelle? Mitä siellä oli? Let's go and see. Onko respawnen? Ei ole. Tosin täällä ei kyllä ole mitään. Onko toi yksi huone? Käydään kahtoo mitä siellä. Jup. Come on, Link. We can do this. Koska ei halua missata mitään arkkuja, mitään tavaroita mielellä, jos ne on mahdollista saada. Hookshot on kyllä melko hemmetin badass, sen minä voin sanoa. Tyyli ottaa lock on niin vaikka tuosta noin. Ja se saa one hit killinä usean erilaisen vihollisen. Se on oikein hyvä. Come on, Link. Onko täällä mitään? Ei täällä kyllä mitään ole. Tulipahan varmistettu. Ei täällä on mitään, mutta kun nuita, jos tarvitsee niitä jotakin jellyjä myöhemmin. Wow, please! Otettiin sitten vielä damakeekin siinä, hieno. Ja kyllä meillä sydämiä on. Sydämiä on kyllä, ei mitään hättä. Eikä täälläkään katossa ole mitään. Ei ole. Tää on kyllä aika perhanaan siistin näköinen tää temppeli, mikä tää on tehty. Sitä mä oon sanonut ennenkin ja sanon mä sen nyttäkin. Tämmönen... industrial-ish, tämmönen... kaikkia perhanaan pyöriviä... koneiston osia ynnä muuta täällä, niin it's cool. Tosin tää mä en vieläkään nyt tarkistin. Wow! Dudes, please! Let me pass! En halua tapella teitä vastaan. Minulla ei oo mitään teitä vastaan. Toivon, että se on myös toisinpäin. Ah, sinä! Hello there! Are you like me now? Niin, opit olemaan. Et avo enää mulle päätä. Jep. Olikohan tuolla ylhäällä? Sinne ei kyllä kovin helposti tajannut päästä.
Jos emme tolla tyyliin vettä lasketa ja käyvät tarkista. Onkohan se turha? Pääsisikö sä... Apapa! Tonne. Pääs! Sekään ei pitkälle kyllä auta. Koska tarvittais kaksi hookshottia oikeastaan tossa vaiheessa jo. Okei. Voidaanko me tuota vettä laskea tällä hetkellä? Nope. Joten... Me ei välttämättä tonne päästä ennen. Voihan sitä yrittää. Tyyli... Päästähän me, jos me käytetään noita meidän... Noita meidän... Saappaita. Saappat ja laikaalinkki. Näillähän sitä päästään. Let's go. Noniin. Tämä tulee kyllä pitkä matka. Tosin onneksi vähän sen pystyy näillä nopeutta. Come on. For real. Please. Ei! No joo, mä käyn kahtoon, kun tuolla ylhäällä mitään, niin... Tässä voi mennä hetki. Moi! Mene pois! I don't wanna fight you. Nyt tais päästä. Yes! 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 Koska täällä on jotain. Mitä täällä on? Mitä siellä on? Linkki, mitä siellä on? Onko se sen arvoinen? Really, 50? Tuon takia, kun mä tänne tuli. But he won't fit in your wallet. Meillä... No joo. Elikkä yksi arkku tänne väkiselläkin jää. Tota me ei tarvita nimittäin. Se oli vain massi. No olipas se mukava. Sitten... Särkänniemeen. Tänsin varmistetta. Joo, sekin on haettu. No se oli turha reissu. Mennään takaisin. Sitten pois. Siellä oli vaan 50 rupia. For fuck's sake, että se oli turha. Ja me sitä tarvita yhtään mihinkin. No, tulipahan varmistettu. Mihin tämä vei? Tämä vie tän. Okei, joo. Ja talollinen jellytysakin. Sieltähän niitä tuli. Äkkiä pois. Äkkiä pois. Okei. No mitähän pitäisi tehdä? Tuota niin. Sitten... Ei taida olla muuta vaihtoehtoa, kun ehkä tyyliin kääntää ne portaat. Katsoa, että mihin pääsee. Koska... Eihän täällä muita huoneita nyt ole. Tuon kävin kattoo. Hetkinen. Map. Ei kun map on täällä. Tosin tuolta me ei olla vielä käyty kahtoa, joka on tuolla kaikkein eniten oikealla. Can we... Oi, please. Go away. Tos. Aha! Ja nyt me käännetään nää portat. No niin, näin se kävi. Okei. Se tuo vettä meille... Jonnekin. Se tuo vettä meille tänne. No. So what's in here? Täällä on ainakin te mahdollisuus kulkia. En halua sinun kanssa tapella. Go away. Oh wait, you fool. Jäs sinne. Okei. Sitten. Nyt päästään tämä tutkimaan. Uudet huoneet kerrankin. What do we have here? Siellä on arkku.
kun... Mä en ole varma, oliko se mahdollista mennä tyyliin... Ei oo, okei. Okay. Kannattihan se kokeilla. Huuksotin avulla mennä tyyliin arkun juokse. Tulehan sieltä. No sinne vaan. No. Ensimmäinen. Toinen. Anyone? Sinä tuli. Goddammit. Call what? Noni. Noi. Ja se puttaa meidät tänne, olisiko täällä meillä ehkä avain? Could it be? Ei, kun vesipomme, okei. Okay. Lisää explosive here. Fish is a go. Oi! Eli päästäänkö me samastin... Samaa reittiä ehkä netisti takaisin? Ei. Where can we go? Where we go there? Tuonne me päästä. Oo, oh, mennä backiin. Se tulee nimittäin meidän kimppu aika varmasti toille pakko. Minä en halua puota. Minä halua pudota. Okei, okay, ja ylöspäin. Ylöspäin linkki. Täällä ei oo mitään. Älä. So... We go there. Mahdollisimman ylös. Päästään suht helposti tänne. Joo, sitten. Nyt on kyllä... Niin eesä tavaraa, ettei nähään. Tuolla. On ovi auki. Joten... Tässäkin on ovi auki. Mutta mä vaikka, että mä mennään ensin tänne, että mä saan ajaa mahdollisesti... Voisin väittää, että täältä voidaan nostaa ehkä veden pinta. Joo, näköjään. Siinä on paikka, missä vesi kulkee. Hei, you again! Hello there! Come over here. Punish you. Nuolia, ne taitaa olla maksimisa. Aivan maksimisa. Ei ollutkaan. Eikö ollut? On. 15 on maksimi. Okei. Okay. Tällä hetkellä. Jep. Ykkip. Come on, mene. Ei sinne, kun tänne. Ykönen, toimi. No niin, kiitos. Z. Ei. Höh. Nämä mun piti ottaa. Goddammit. Noi. Tuo ehkä. Joo. Onko toista? Ei oo toista. Jos ei tuolla. Nope. Sitten otetaan oikeastaan close shotti uudestaan, koska tää on niin perhanaan siisti. Mä tykkään tätä käyttää erittäin paljon. Sinne vaan. Kyytiin linkki. Oi! Joo. Hei, mitä? Please, try even. Äkkiä, vielä kerkiä. Kerkiä! Ei kerkiäkään. Kerkiä! Äläpä nyt hättäile, poika. Mitä se äsken meni pieni? Ei ottanut kiinni tai jotakin. Oh, okei. Okay. Goddammit. Lukapa piikin. Siihen niin. Ei sitten. Sinne vaan! Nice. Se meni nätisti, se meni oikein nätisti. So, what do we do? Onko täällä? Ah, okei. Okay. Last shot. What do you expect? Noin. Sitten tänne. Vieläkö teitä on? Montako teitä on? Koko suku täällä kokoontuu. Linkkiä kiusaamaan, sakeli! Noin. Pittu lennu. Ja sinähänkin. Sakeli vettä. Dun. Ota vaan nuolet. So. Joo. Sinä ainakin pääsis. Jaa, no niin, no ohvel, ei se on niin justiis. Ahvel. Äkkiäkö tuota kiipii?
do we do here? Koittaa niinku mennä sillai suht koht nopeasti tätä temppeliä eteenpäin, mutta nytkin on niinku puolet episodista mennyt, että mitä ihmettä. Ei se ole niin nopeaa mitä olettais. Moi! Jatkan matkas. To infinity! And beyond! What? Ei se ollutkaan siellä. What the? Okei, okay, mä ensin oletin, että olisi pitänyt mennä tuolla samalla tyylillä mitä aikaisemminkin, että pommittaa tiensä tuohon, että tulee semmonen kivenmurikka. Moi! Jatka matkas. Putuakkohan nää rotko? Kyllä putuat. sinne meni. Ei jarrut toiminut pojalla. Mutta se pitikin mennä näissä closeotteilla. Tuleeko tuolta vettä? Ei vissinkin. Joo, ei tu. Sinne vaan. Joku täällä taas. Tuuhan sinne. Joo, mennä mennä. Goddammit. Tähän näin, tähän näin. Come on, come on. Täällä näin. Oh! No ei se nyt onnistu, fine. Ei sitten. Olisin halunnut kahtoa, kun ne tippuu rotkoon, mutta ei ne halua mennä. Se oli fiksumpi, mitä se serkkupuoli. Moi! Olisiko kenties taas rupees tai pikkunen vai jompikumpi? What do we have here? Come on! Ei, kun jälleen water pumps. Joo, joo, kyllä minä tiedän. Minä tiedän kyllä. Se antaa meille ihan hirmuisesti noita pommeja. Paljon enemmän, mitä me niitä oikeastaan tarvitaan. Ja, liian kaukana. Come on, Link. Sinne vaan. What do we have here? Siellä on... Mitä siellä on, Link? Siellä on kompassi! Nyt ei eksytä mehtään eikä tänne temppeliin, I hope. Ilmi oli Linkin lähetetty, joo, eipä varmaan eksyt. Häh? Can I? Ei sitten. Oliko tuolla ylempänä jotain? Ei. Muuta kuin tikkaa tänne ja sitä saa lisää vettä. Kyllä kai se pitää heittää. Sitä on varmaan moni jo ottanut. Sitä itsekin ottanut, että milloin se heittäisi. Mutta en ole vielä kehannut heittää. Heitetään nyt vaikka nyt se vanha läppä. Että... Tämä on vettä. You don't say! Why thank you, Watson. Sitten ei mitään muuta kuin... Särkänniemeen, How dare you? Särkänniemeen! Oi! Tule mukaan! Oi! Sinne vaan! This is gonna be fun! Sitten katsotaan vielä, että oliko täällä huoneessa muuta. Anything else? Okei, se on vaan justiinsa toi, joka blokkas aikaisemmin. No. Boxes? Meister boxes. Pick up. Onko mä niitä heittää? Voin. Why? Ahaa, piraijoita. Jei. Joten onko tuolla jotain kerättävää sitten? Some items, mayhaps? Jotain pientä luuttia kenties. En minä erottaa, onko siellä aariarkkua tai jotakin. Koska nuo kalat voi syödä minut. Siellä on vaan noita ruukkuja, eikö siellä muuta ole? Jos ei siellä muuta kuin ruukkuja, niin sitten mua ei haittaa. Tästä me vielä keretään mennä. Tutkimma. Joo, ei kyllä näy mitään muuta. Bleh? Niin joo. Bleh. Läpä jää jummi. Muistat kyllä, että mitä kautta tuli. Kato, Linkki, tuonne. Tänne. Sinne, kun tähtäät vähän enää. No nyt meni oikea seisomunta. Hyvä. Ja drop! Sitten vielä... Täällähän on aarteita. Täällähän on aarteita, vaikka kuinka perhannasti. Well, this is nice. Pitää ruveta kahtoo. Se on varmaan tuolla vees ensimmäinen. Joo. You're not gonna get me. I hope. Mitä siellä on?
20. Mahtuuko se pitäisi? Mahtuu. Pystynkö mä teille jotain? Pystyn noin tekemään. Pystyn kaikkia mahdollista täällä tekemään. Hei, leave me alone, will you? Rauhoitukaa. Oh, sai sähköä tuossa samalla. Äkkiä. Uhu. Liippasi jo vähän läheltä. So, what do we do? Rauhoitu! Calm your shit! Vissiin uidaan täältä pois. Joo, kyllä kait. Täällä oli kuitenkin meillä yksi aare, niin se on ihan jees. How do we get out? How do we? Voinko me mukaan täällä käyttää closeshottia? Voi. Äpäpä, ei se nyt toi. Adada, älä syö minua, herranen aika. Jota mihin mitä tätä käytetään? Tuon äkkiä, mennä. Hushis. Älä uudestamis. Link, please. Jotten. Oliko tuolla? Ei taida olla paikka. Ei. Orat, elikkä vesisaajan kulkee jostakin ihan muualta tänne. But where is that place? Where is that place? Jotain mitä missasin täällä. What did I miss? Niin onhan mä tutkinutkaan koko aluetta nyt, kun rupee muistelee. Hei! How about no? Perhana! Häh? You motherfuckers! Come on, kill! Come on, kill. Hyvä. Ja nyt te voidaan kahtua kaikessa rauhassa, mistä päästään pois. Noin. Ovi auki. Ja tänne vissinkin. Well, this is nice. Little puzzle. Come on. Sinne vaan. Oh no! What the derp! Ei, hyvänen aika. I derp a lot. Derp a lot. Hei! Yritän nyt edes. It's not rocket science. Nyt katotaan ensin. Hemmetti, kun meni pieleen ja pahasti. Se kyllä tuota pääsee hyppäämään tuota matkaa. Mitä? Mihinkähän sä halus ottaa kiinni? How do we? No täältä ainakin päästään tämä hakkeen. Silloin. Silloin 20 lissi. Se ei mahu tasku. Pistetään takaisin. Kokeillaan, jos me saataisiin sydän ehkä. No ei. No se mahtuu tässä. Kai. How do we go there? Voinko mä tuonne kiertää jotenkin tällain maagisesti? Ehkä näin? Ei kyllä voida kiertää. Joo, siihen uskaltaa puuttua. Tiputtautua. How do we... Ethän nyt tuota matkaa pysty linkki hyppäämään. I don't believe it. Ei mitenkään. Troubling indeed. Joten... Oliko tuolla alussa sitten, mistä olisi tyyliin päässyt? Tämä nyt on vähän tämmöstä sekoilua ja derppailua tässä, kun ei hoksa.
Jaa. Minä olen jumissa näköjään. Ei näe, että mihin pitäisi mennä. Mennään ainakin nyt ylös ensin. Ei helekkari vielä oikeesti. What are we supposed to do in here? Hei, menepä sinne suuntaan. Come on. Joo. So, älä uudestaan mene siihen. Mitä mä täällä missasin? Ihan varmaan jotain missä. What did I miss? Nope. Kokeillaan, jos saatais vaikka sydämiä tästä samalla. Okei. Ei. Sanotaan rupia ja nuolia, mutta... Please! Hearts! Hearts! Joo. Ja kerkesit hyökätä justi siinä vaiheessa. Come on, please die. Sinä tiputit sen ainakin yhden. What? What am I missing? Mitä minä en näe? Mitä minä en tajua? Something there? No ei täällä kyllä mitään. Koska sieltä me vaan haettiin tuo vesi liikkeelle. Että meidän pitäisi niinku väkiselläkin käydä tuolla. Ensin tuo kyllä ajatella. Rupi. Sydän, oi kiitos, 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 kiitos. Just what I wanted for Christmas. Troubling. Siinä on köynnöstä laitettu, mutta miksi? Why is there köynnös there? Huh. Niin on sen takia tietysti, että tuolta päästään pois. Oliko tuolla sitten... jotain, mistä olisi päässyt ehkä kuluke? Ei siellä ei ole kuin tuo aarre ja nuo monsterit. Ei siellä ole mitään, mistä pääsis kuluke. So, what the heck? Oh, come on. Joten mitä ihmettä? It's a mystery. Pitääkö kuinka paljon pakittaa nytte? Ehkä niinku... miten mä voin pakittaa, jos mä pääsen... tavallaan... turvallisesti täältä pois. Goddamn it. Koska täältä viedään tänne, mutta... täällä on vain synkkä pudotus kuolemaa odottamassa. Vai onko? Ei olekaan. Ei ole! Noin. Ei! Mitä? Mitä? What? How dare you? Game? Minä käytin sinun mekaniikkoja ja sinä tapatit. Tosta niinku kuoli. Sillä että ihan with no reason, vaikka oli edelleen köynnyksessä kiinni. Okei. Okay. Se ei todellakaan ollut minun syy nyt. Minun syy. Minun syy. Älä papa, nyt se melkein oli minun syy. Ylös. Ylös, Link. Ylös, ylös, ylös. Ylös, ylös. Ei. Mene, mene. Älä roiku, älä jätä cliffhangeriin tuohon, koska minulla on muita suunnitelmia cliffhangeriin suunnitelmia. Varalle. Come on. Ei. No mennään vaikka tuonne eluksi. Sitten oliko täällä meillä... on, hyvä. Uskaltaa tiputtautua. Miten me tuonne mennään?
Seriously, how do we get there? Täs tuohon päästä. Mutta mistä? Se on niinku se kysymys tänä päivänä. Täällä on turvallista. Mennään tänne. Ja kokeillaan nämä vaan. Hyvä sydämiä, jes. Ota. Vielä. Ei nuolia, okei. Okay. Ota nuolet, ota. Minun on täynnä. Miten? How does one get there? Miten tuonne niinku oikeesti pitäis mennä? Tuonne nuin. No se selviää ensi kerralla toivottavasti. Joo, pistetään tänne homma paussille. Meillä on taas episodi kasassa. Herra jestas pitkä temppeli. Tää ei välttämättä niin pitkä, mutta vaatii opettelua ja ehtiä niitä reitteitä, mistä pääsee mihinkin. Ihan loistavia nää Legend of Zeldan temppelit. Joo, Twilight Princess pelaaminen tähän paussille ja ensi kerralla tosiaan jatketaan tästä. Tältä Rairumukitteja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.